No jotenkin itse ajatellut se, että sama kanssa, että mulla on yksi elämän aikaa toteuttaa kaikki unelmia. Sama kanssa on elää niin, että niitä tosiaan jahtaa. Mun nimi on Akseli Herlevi ja mä oon yrittäjä Nootiburger ravintolassa. Kyllä mä koen, että mun työssä parasta on ihmiset ja ihmisten kanssa tekeminen. Että tää oikeastaan kaikki elämässä perustuu siihen, että me keskenään jutellaan ja saadaan asioita toteen, niin ihmiset on parasta. Nootiburger on syntynyt vähän niinku puoli vahingossa kanssa, eli kyllä mä olin niin kuin Yhdysvalloissa käynyt yhdessä burgeriravintolassa, missä mä olin kokenut todella hyvän burgerielämyksen ja se jäi niin kuin vähän mieleen kytemään, että ehkä se burgeri voisi olla se mun juttu. Ja sitten tuli tämmönen Top Chef kaksintaistelu TV-ohjelma, missä päätin sitten haastaa tän mun vastustajan, eli Timo Lintzin Linnanmäen burgerilla. Ja tosin hävisin ja putosin siitä kisasta, mutta päätuomari Helena Puolakka sanoi, että Akseli, tää on tuhmin burgeri, mitä mä oon eläessäni syönyt. Ja hän ei itse osannut arvioida, että onko se positiivinen vai negatiivinen kommentti, mutta itse mä pidin sitä hyvänä asiana, että syntyy joku tunne siihen ruokaan. Että olisi karmeita tehdä sellaista työtä, mistä ihmisillä ei olisi mitään mielipidettä eikä mitään. Oikeastaan ajaudun alalle vähän sattumalta. Oli ihan niin kuin viimeiset hetket päättää, että mitä sitä alkaa isona tekemään. Ja mietin siinä, että olisi varmaan kiva alkaa paistelemaan lettuja ammatikseen, kun ei oikein tiennyt, että mihin suuntaan sitä elämästä haluaisi mennä. Onneksi mä pääsen kokkikouluun. Täydellinen keittiö on sellainen, missä kaikki toimii ja kaikilla on hyvin huulilla.